No sitten se kolmas osuus, niin siinähän on sitten sen oikeastaan tämän koko kilpailun kulminaatio. Hetki on se, kun sitten lopulta päästään Cap Hornia kiertämään. Mutta sinne on sitten vielä pitkä matka ennen kuin sinne saakka ollaan selvitty eteläisen Tyynenmeren yli, jossa me mennään aika läheltä ohi tämän kuuluisan Point Nemon, joka on piste, joka on maapallolla kaikkein kauimpana lähimmästä rannasta. Ja nekin rannat on Pääsiäissaari ja Etelämanner, että siellä ollaan kyllä niin kaukana kaikesta avusta ja muista ihmisistä kuin olla ja voi, että sen lähimmät ihmiset on avaruusasemalla, joka menee siitä yli. Cap Hornin jälkeen, kun se on kierretty, niin on purjehti jollain vähän semmoinen olo, että nyt ollaan jo kotivesillä, ja kun se sato on noussut, niin pitkä maininki jää taakse ja päästään sitten tulimaan itäpuolen rannikkoa ja lähtee pohjoiseen kohti Uruguaita, missä meillä on Punta del Estessä, niin sitten se viimeinen stopover-satama. Ja Punta del Este on yksi Etelä-Amerikan hienoimpia, ellei hienoin tämmöinen lomaviettokaupunki. Se on niiden hanko. Ja mä uskon, että siitä tulee ihan hieno huilipaikka sitten tämän Southern Oceanin ylityksen jälkeen.